Tervehdys, se olisi Juuso täällä taas. Jälleen kerran tämmöisen videon parissa. Tänään me tutustutaan vähän siihen, että kuka on pottukoira. Mutta äkkiä ennen tätä videota, äijät, pahoinpidelkää se tilausnappi. Ihan oikeesti vaan puolet ihmisistä, jotka katsoo tätä videota, on oikeesti tilannut mun kanavan. Multa puuttuu vaan 150 tilaajaa, että mulla olisi se 100 000 tilaajaa täynnä. Ja todennäköisesti te pystytte hoitamaan sen meitsille helposti, kunhan te vaan painatte sitä tilausnappia. Ei mitään ongelmia. Mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin meitsi lukee nää superkiitokset taas. Mä tiedostan, että tosi monta ei kiinnosta tää kohta videosta, joten mä lisään tohon alas semmosen keltaisen palkin, niin sitten teidän on helpompi skipata tää. Kuvausvalo menee pois, kun mä suljen notepadin. Professionaale YouTuber. No, meikäläiseltä tuli tossa pari kokkausvideota, niitä on tosi hauska tehdä, mutta valitettavasti kauheasti ketään ei kiinnosta, et pitäis varmaan taas juoda kaljaa ja mennä ulos grillaamaan, niin sit se toimis. Juu, siitä mimmeille vähän. Siihen voi mennä hetki, tuskin on menossa enää kouluun. Ja rehellisesti en kyllä kattonut ikinä sitä pornoa siellä koulussa. Tietää tämän tarinan. Et saa, niitä on liian monta. Mä en pysty laskeen noin ylös oikeesti, äijä. Se on mun lempisana. Mutta miksi nää on nää kaksi vaihtoehtoa? Kulho tai jauhelihamauste. Tää on valitettavan ikävä kommentti, meitsillä oli se 100K, mut no joo, siitäkin on video, tietää mitä tapahtuu. Taas täällä onnitellaan 100 000 tilaajasta, tää on aika surullista oikeesti. Täällä on oikein iso donate meitsin synttärilahjaksi, tommonen keltainen donate. Kun se on keltainen, se tarkoittaa, että kyseessä on massimies. Tilannut kanavasi julkisesti 5 vuotta, siinä on OG-kattoja oikeesti. Suuret kiitokset Mopokuutiolle, kiitokset myös Jasperille. Meitsin pitää käydä tällä sitten hakemassa 1 olut. Juu, bottomi energiaa. Kyllä, meitsi sai aika monta ESS-synttärilahjaksi, mutta pitää hakea lisää sitten, kun K-Marketissa käyn. Ja kiitos vielä, Kulilutku. No niin, mutta nyt itse asiaan. Kuka on pottukoira? Pottukoirahan on oikeesti todella vanha tubettaja. Potun ensimmäiset, ainakin julkiset videot YouTubessa on 10 vuoden takaa. Potun ensimmäisessä julkisessa videossa hän testailee hampun siemeniä. Tämä on tosi ihan semmonen tuote, että tässä on ihan kaikki vitamiinit, mitä ihminen tarvitsee. Potulla on tältä ajalta myös video, missä hän esittelee tietokonettaan, ja oikeastaan video vie mut niin kauas taaksepäin ajassa, kun kattelee mitä toi tietokone on syönyt. Prosessori on siinä AMD FX4170 ja muistia on 16 gigkoa. No, joku on kysynyt, että miksi niin paljon muistia, mutta ei sitä muistia ikinä ole liikaa, että... Siis miettikää, että oikeesti 16 gigaa ramia on ollut joskus niin paljon, että väki ihmettelee, että miten sulla on noin paljon ramia, kun nykyään se on ihan normaalia. Et meitsi muistaa vielä, kun eka kone, millä mä pelasin, niin siinä oli 0,5 gigaa ramia, siis 512 megaa tyyliä. Sillä pelasin Fajan kanssa Halo 2 ja Medal of Honoria. Mutta jotkut asiat ei muutu. Ramia ei voi koskaan olla liikaa. Varsinkin jos editoi oikeesti toi Vegasi ottaa niin paljon ramia kun sä heität sille. Suurin osa Potun suosituimmista videoista ovat erilaisia tarinoita. Perse reikä kuule on kuule paskassa. Se ei kuule ei sitä tampa persettä ei oo pyyhitty. Kyllä ei varmaan ollut pyyhitty, niin paskainen perse voi kellään olla. Kuitenkin siinä piti jatkoa sitä hommaa ja samalla tunsi kuitenkin kun kikkelistä niin peritattoa pakkautua poispäin. Se hirveä hikinen paska haju tuli nukkaan koko ajan. Hän saattaa myös valittaa esimerkiksi siitä, kuinka jonnet pimpottelevat ovella. Joo, siinähän viime yönä tultiin tuosta minun ovikelloa soittelemaan ja lähetti sitten karkkuun. Ja onpa hänellä jopa video, missä hän käy suuren legendan Pasi Viherahon käräjillä. Tällä videolla näkyy myös kuuluisa ronttikoira. Rauha hänen sielulleen. On pottukoira tässä ja käyttiin tuossa Pasin käräjät kahtomassa ja siellähän on... Moi! Pasi! No? Perkeleen nakaukko! Mitkä sinne on Pasiin? Mikä morukaukko sä oot saanut? Mitkä sinne on Pasiin tunnelmat näin käräjien jälkeen? No, kyllä mua vähänkin vituttaa vielä toi savolainen syyttäjä. Pidetään pieni hiljainen hetki ronttikoiran muistolle. Mutta! Te ette ole täällä katsomassa pottukoiran vanhoja videoita. Ei todellakaan. Te olette täällä pottukoiran uusimman tempauksen takia. Sen tempauksen, joka pääsi jopa uutisiin. Nimittäin pottukoiran 42 päivän ryyppyputki livestriimissä. Ja totta kai meikäläinen aloittaa tämän kohdan tästä videosta ryyppyputken kovimmalla klipillä. Nimittäin hetkellä, jolloin Pirkka Ukko lopettaa ryyppäämisen. Tämä meikäläisen juominen nyt loppuun niin kuin se ei.
Pitäisiköhän... Pirkka-ukon raittius kesti noin 8 sekuntia, josta suurin osa käytettiin minttuviinapulloa avatessa. Pottukoira on myös päässyt hökälönnillään useisiin kertoihin uutisiin. Esimerkiksi kun hän kävi paljon käsin ottamassa irtokarkkeja ja kommentoi, että hän oli juuri räplännyt muniaan. Sitten tuosta noita pääkalloja. Minä otan tässä nyt näillä käsillä, kun minä olen kikkeleitä rämpinyt käsillä ja näetäni tuosta mulle. Siitä saa seuraava sitten bakteerit siitä. Ja joo, no mun screenshotit on jostain syystä ylivalottuneita. Mä en tiedä, miksi Windows päätti tänään, että joo, äijä, sun kaikki screenshotit on ylivalottuneita. Haista vittu. No, kuitenkin tämän tempauksen jälkeen Iisalmen City Marketin kompiaisosasto oli suljettu ja desinfioitu. No, onhan toi sinänsä aika random kommentti. Eikä niitä kompiaisia saisi käydä paljon käsin sieltä ottamassa. Mutta jos te mietitte, niin kivekset on varmaan yksi puhtaimpia kohtia teidän kehossa. Nimittäin ainakin toivottavasti jokainen, joka kivekset omistaa, käy niiden kanssa säännöllisesti suihkussa, jonka jälkeen kivekset asetetaan puhtaisiin alushousuihin, jonka jälkeen ne ei oikeastaan tee kauheasti kontaktia minkään likasen asian kanssa. Mutta sun kädet kyllä on todennäköisesti varmaan likasin kohta sun kehossa, et niillä tulee räpläiltyä vaikka mitä, esimerkiksi niitä kiveksiä. Pottukoiralta myös varastettiin livestriimissä tietokone. Kuusta tullut perässä, eikun tuosta munassa. Mitä? No missä on ennenkin tänne tuolko vituun pääsit? Juokse, juokse! Ja työ minun on saa kiinni. Kato verhet tullut perässä. Verhet tykkäs pihalta. Kato, kävivät, kato! Ei vittu! Ne vei tietokoneen tieltä. On ne vielä. Ei vittu, ne tietokoneen vielä. Vei ne tietokoneen. Tässä tapahtui semmonen homma, että niistit minun kämppä hyökkäs. Niin ne on varastanut minun tietokoneen tieltä. Pottu lähtee tässä johtaamaan näitä kyseisiä nipareita. Tosin varastettua tietokonetta ei videolla näy. Oliko tämä mies siis vain harhautus, jotta muut jäsenet pääsivät sisään Potun kämppään? Vai voisivatko nämä olla palkattuja näyttelijöitä? Ja Pottu oli vain piilottanut tietokoneen kontentin vuoksi. No, sitä ei tarina kerro. Mutta ainakin pottukoira on saanut tietokoneensa takaisin. Ja siinä se on nyt. Kuuluu se kone. Tämähän ei supatonissa varasti, hörhyt. Yksi hyökkäs nurkalta, koetti hyökätä suorassa livestreamissä pieleen ja lasinpalat oli assena. Ja sillä aikaa meni, kun minä väistelin sitä yhtä hörhöä, niin yksi meni sisälle ja vei konna. Ja se kone on muuten siinä. So, ei, sitä ei puuttunut mitään, mutta kun tuo sivulasi. Sehän rupesi se yksi kaappamaan tämän konne osiani omalla nuomalla netissä. Niin. Siitäpä jää kiinni. No mutta kuitenkin, tässä oli joitain pottukoiran suurimpia tempauksia, jotka pääsivät jopa uutisiin asti. Mä valitettavasti joudun lopettamaan tän videon nyt vähän lyhyen tähän näin, koska mä olen lähdössä mun mutsin ja pikkuveljen kanssa joulutorille ja syömään. Mutta, jos te haluatte pidempää videota pottukoirasta, niin jättäkää ihmeessä tykkäys, ja jos haluatte nähdä videon jostain muusta, niin kommentoikaa asiasta. Ja by the way, jos mä sanon leave a like, niin toi tykkäysbaari hohtaa, jos te ootte tietokoneella. Se meinaan tunnistaa, kun mä sanon noin. Kuitenkin, tykätkää, jos tykötytyttää, ja tilatkaa, jos tilatutut... No, itse asiassa ei. Nyt ei ole kiinni siitä, tilatututtaako vai ei, vaan nyt on pakko tilata se kanava, että me saadaan 10 vuoden grindauksen jälkeen vihdoin se 100K täyteen. Kiitos kaikille katsojille, kanavan jäsenille ja superkiitosten jättäjille. Se oli Jussi Kalle täällä taas. Kiitos ja moi!